Talouselämällä on riittävästi puolesta puhujia. Suomi tarvitsee presidentiltä hyvinvointiyhteiskunnan puolustamista. Erityistä suojelua tarvitsevat työelämän laatu, mielenterveyspalvelut ja kasvatus- ja koulutusjärjestelmä. Onko kyseessä liberalismi elämässä vai konservatiivisuus elämässä? Onko kyseessä ihminen vai raha? Onko kyseessä totuus vai mainostoimisto? Ja mä valitsen kyllä liberaalin ihmisen, joka puhuu totta. Nykyaikaisempi käsitys politiikasta on se, että politiikka on aina ja aidosti neuvottelun, sopimisen, luottamuksen ja yhteisen asian kysymys. Mulle Suomi on osa maailmaa ja sen takia mä odotan presidentiltä kykyä ja taitoa liikkua eri maailmojen ja kulttuurien välillä. Itse näkisin Pekka Haaviston ikään kuin tämmöisen Martti Ahtisaaren työn jatkajana, että hänen johdollaan Suomi voisi hyvinkin terävöittää omaa ulkopoliittista profiiliaan kansainvälisten konfliktien ratkaisussa ja sovittelijana. Että hänellä on ennakkoluuloton mieli, että hänellä on uskallusta liikkua rajojen yli. Pekka Haavisto on tässä mielessä erinomainen ehdokas, koska hänellä on kokemusta kansainvälisistä konflikteista, sodista, sota-alueella toimimisesta, kansainvälisistä järjestöistä, Euroopan unionista, yhdistyneistä kansakunnista, ja tämä kaikki antaa hänelle hyvät mahdollisuudet selviytyä näistä haasteista, joita Suomen ulkopolitiikan johtajalta vaaditaan. Ei tajuta sitä tai uskalleta myöntää, että suomalaisia on 1/1000 maailmasta, ja kyllä se alkaa, jos ei vielä näy, niin alkaa kohta näkymään. Me ei kerta kaikkiaan pärjätä yksinään, niin kuin nyt monet olettaa ja haluaa, että pitäisi käpertyä tänne takaisin Suomeen. Suomi tarvitsee presidentiltä rohkeutta toimia sillan rakentajana ja sovinnon tekijänä. Puhua tasa-arvon, hyvinvoinnin ja ihmisoikeuksien puolesta niin globaalisti kuin täällä koti-Suomessa. Presidentti on tärkeä symbolinen hahmo ja myös toki konkreettinen ulkopolitiikan tekijä. Kokemusta, empatiaa, eläytymiskykyä ja asiansa osaamista. Ihmiselle on luontaista pelätä vierautta ja leimata toisia. On suuri haaste laajentaa moraalista myötätuntoa. Ja tässä Pekka Haavistolla on merkittävää annettavaa. Pitää olla ulkopoliittisesti pätevä. Sitten toinen on se arvojohtajuus, joka sekään ei ole mitenkään yllättävä, että pitää olla esimerkkinä. Ja sitten kolmas on se, että pitää olla hyvä ulosanti, selkeä sanoissansa. Presidentti voi yllättää arvokeskustelussa, että se voi nähdä arvoratkaisuja siellä, missä me kaikki ei niitä nähdä. Ja että se voi myös tehdä sellaisia johtopäätöksiä arvoistaan ja arvoistamme, joita me välttämättä ei oltaisi tehty. Presidentti ei ole mikään talousjohtaja. Tässä ei ole kyse rahoista, vaan tässä on kyse arvosta ja hyvinvoinnista. Monimuotoisuuden hyväksyminen on ainoa keino selviytyä. Pekka Haavistolla on älyä, herkkyyttä, rohkeutta, tahtoa ja voimaa. Presidentin rooli ulkomailla tai mitä hän vie eteenpäin, niin sitä ei voi vadastaa pelkästään vientiin talouden kannalta, vaan se vienti täytyy olla tavallaan enemmänkin kaikkea yhdessä, ei myöskään kulttuuria sinänsä, vaan edustaa sellaista tapaa ajatella, joka antaa aikaa näille asioille kehittyä. Muista se, että valta turmelee ja et tartu kiinni siitä vallankahvasta muulla tavalla kuin sillä, että avaat ihmisille ovia ovenkahvasta. Tästä minusta Pekka Haavisto on aika hienosti tuonut esiin sen, että suomalaisten kulttuuriin liittyy tämä demokratian tavallaan myöskin suvaitsevaisuuden vapauden ajatus, että meidän pitää kiinni siitä. Ekaksi käyt avaamassa ovia kouluissa opettajille ja oppilaille. Tätä PISA-koulujärjestelmää ollaan jo nyt nakertamassa vähän joka suunnasta ja se ei sitä kestä, ellei opettajille tarjota tarpeeksi resursseja. Ja tarvitaan aivan erilaisia keinoja, aivan erilaista tiedettä, tekniikkaa ja tulevaisuuteen satsaamista eikä menneisyyteen katsomista. Ja kolmas, mitä tarvitaan, on se, mitä kaikki puolueet kannattaa, mutta minkä edestä kukaan ei tee mitään, että tämä Suomessa tämä eriarvoisuuden jatkuva kasvu saataisiin lopulta pysähtymään.